omistaminen on harvinaisempaa. En mä tiedä, kohtaako ihmiset enää toisiaan. Monet ovat peloissaan ja bussiliikenteen. Hinnat ovat tulleet tietääkseni hitusen alaspäin. Etsit ehkä pientä seikkailua. Saat kosketuksen menneisyyteen. Uskaltavatko autoilijat ottaa nykypäivänä tuntemattomia kyytiin? On kiire, vältetään riskejä, lämätiskiin ja äkkiä karkuun, ruudun ääreen todellisuutta pakoon. Halutaan välttää joutumasta kiusalliseen hiljaisuuteen. Entä jos liftari onkin pahan hajuinen ja näkee lävitseni? Etsit ehkä pientä seikkailua. Saat kosketuksen menneisyyteen. Vaihtoehtoisia tapoja matkustaa. Tehdä jotain ilman varmaa suunnitelmaa. Tien reunassa seisomiseen liittyvä mahdollisuuksien ja vapauden tunne. Räystään alle sateen suojaa, irtonaisuuden ikkuna. Yksin oleminen, välimatkan tunne, muiden kanssa oleminen. Yhtä kaukana kummastakin suunnasta ja tuuli.